Hyvältä, nyssä te kun te. Silmätä nyt, ja kähtä. Mun ammalle kaisa. Mä olen kolmologiakin kautsivuudis. Mä olen johkomokkis. Mä olen naistana ja nummoske kolma maana. Mun etni saamasti. Ja dat lei su etnikiellä. Mannan olen västerbottnis. Toppe ei ole mot saamastan. Tämä mun kohtkee vietän. Iile nuntulas kiellä. Muhtu aihki iilen tarpaslas kievähit saami kiellä. Lei maihtai vastia olmot ei haaletan ilmuit ahtele sahmalas.